Tervetuloa Training Hub-ohjelmistotuotantoprojektin demoon. Tässä vuoden 2023 syksyn ryhmässä mukana ovat olleet Tommi, Pia, Perttu, Mikael, Juha, Joonas ja Antti sekä tietenkin vielä unohtamatta ohjaajamme Arttua. Mutta mikä Training Hub oikeastaan on? Ja mitä tarvetta varten sitä kehitetään? Nimi Training Hub antaa varmaan jo jonkinlaista vihjettä siitä, minkälaisesta projektista tässä on kyse. Meidän asiakkaamme on Eficode, joka järjestää työntekijöilleen erilaisia teknisiä ja pehmeitä taitoja opettavia koulutuksia. Koulutus on meidän asiakkaallemme keskeisessä asemassa ja tämän projektin puitteissa on tarkoitus parantaa asiakkaan valmiuksia tarjota työntekijöille laadukasta koulutusta uuden työkalun avulla. Toistaiseksi asiakkaallamme ei ole ollut varsinaista järjestelmää näiden koulutusten hallinnointiin. Meidän ryhmämme tavoitteena on Training Hub-sovelluksella vastata näihin asiakkaan tarpeisiin ja täyttää tämä tyhjiö. Kehitys on tietenkin vielä kesken, mutta olemme päässeet oikein hyvään vauhtiin. Tässä vielä esimerkkinä muutamia asiakkaan alkuperäiseen visioon kuuluvia toiminnallisuuksia, joita toteutamme tässä projektin aikana. Kursseille ilmoittautuminen, palautteen antaminen, koulutusten pyytäminen, uusien koulutusten luominen ja muokkaaminen, erilaiset käyttäjäroolit, kirjautuminen Google-tunnuksilla, integraatio Google-kalenteriin. Nämä toiveet varmasti elävät tämän projektin aikana ja sovelluksen toiminnallisuuksille tulee lisää toiveita. Siirrytään seuraavaksi katsomaan, miltä muutamat sovelluksen toiminnot näyttävät käytännössä. Training Hubiin kirjaudutaan omilla Google-käyttäjätunnuksilla. Eli valitaan tästä Google-tili, jolloin päästään sovelluksen aloitusnäkymään, missä on listattuna kaikki tällä hetkellä tarjolla olevat kurssit. Ja jos kurssi kiinnostaa, sitä klikkaamalla voi lukea siitä enemmän. Käydään nyt lisäämässä järjestelmään uusi kurssi. Myöhemmin kun Training Hubiin toteutetaan eri käyttäjäroolit, tämän voi tehdä vain tietyt käyttäjät. Eli annetaan kurssille nimi. Lisätään kuvaus. Ja tähän sopii tagiksi vaikka Docker. Annetaan kurssille aloituspäivä ja aika. Ja vastaavasti lopetuspäivä ja aika. Ja tälle kurssille mahtuu 12 opiskelijaa. Painetaan Submit, saadaan viesti siitä, että kurssin luominen onnistui ja kurssi on nyt ilmestynyt tänne aloitusnäkymään. Näin. Ja siihen pystyy vielä tekemään muutoksia, jos haluaa painamalla Edit Course. Eli käydään tekemässä nyt kurssin kuvaukseen pieni lisäys. Näin. Ja klikataan Update. Ja kurssin kuvaus on päivittynyt. Jos löytyy kurssi, joka kiinnostaa, niin siihen voi jo ilmoittautua. Eli ilmoittaudutaan vaikka Docker Fundamentals-kurssiin painamalla nappia Enroll. Vahvistetaan ilmoittautuminen ja saadaan viesti siitä, että ilmoittautuminen onnistui. Tähän saa myös vahvistuksen omilta profiilisivuilta, johon on listattu käyttäjän jo käymät ja tulevat koulutukset. Valitessamme teknologioita projektiin olemme painottaneet tuoreimpia teknologioita ja uuden oppimista. Käydään seuraavaksi lyhyesti läpi keskeisimpiä käyttämiämme teknologioita. Next.js on viitekehys, joka mahdollistaa full-stack-sovellusten kehittämisen käyttäen Reactin uusimpia ominaisuuksia. Next.js oli meille selkeä valinta, koska uskomme sen olevan tulevaisuudessa laajasti käytetty teknologia ja erittäin kysytty työmarkkinoilla.
TypeScript on varmasti monelle tuttu. Se on kuin ystävä, joka auttaa löytämään virheitä koodista ennen sen rakentamista. Prisma on tyyppiturvallinen kirjastotietokannan hallintaan. Valitsimme Prisman, koska sillä on hyvä synergia Nextin kanssa, helppo luoda tietokantarakenne sekä automatisoida migraatiot. Käytämme NextAuthia käyttäjien todentamiseen Google-kirjautumisen yhteydessä. NextAuth toimii saumattomasti Prisman ja Nextin kanssa. Lisäksi se on helposti laajennettavissa muihin todennuspalveluihin. Lisäksi käytössämme on Docker käyttöliittymässä Material UI-komponenttikirjasto sekä monipuolinen Sentry-palvelu muun muassa virheiden seurantaan. Entä millaisia haasteita olemme kohdanneet? Haasteita toki matkan varrella on ilmennyt, mutta olemme ne kaikki ylittäneet. Esimerkiksi tavat, joilla Next renderöi komponentteja, oli uutta ja haastavaa. Lisäksi TypeScriptissä oli alkuun runsaasti opeteltavaa. Kiitos kaikille demovideomme katsojille. Toivottavasti saitte mielenkiintoista tietoa Training Hub-projektista